Ajattelin, että rupean niin uusiutuvia tutkimaan ja mulla meni portti huomenna fuusiotutkimuksen kautta, joka oli ehkä semmoinen vielä turvallinen versio. Se on Tiede- ja teknologia tiistai ja tänään puhutaan modulaarisesta ydinvoimasta. Meillä on täällä vieraana Ville Tulkki, tutkimusryhmän päällikkö VTT. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Hauska, ja, että pääsin tulemaan. Yes, ja totta Ramin kanssa ollaan täällä molemmat juontamassa tänään. Ja moro, vaikka sanoa että itse odotan tästä kyllä hyvää jaksoa, että itselle tämä ydinvoimakysymys on vähän semmoinen, että en, en tästä teknisestä puolesta vielä hirveästi tiedä, mutta varmaan päästään tänään oppi uusia juttuja tästä. Varmasti. Joo, Ville, tuotta, ähm, ennen kuin mennään sinne modulaariseen ydinvoimaan niin kuin tarkemmin, niin vastaatko siihen, että, että miksi tämän modulaarisen ydinvoiman tutkiminen on tärkeää ja miksi, miksi sitä kehitetään tällä hetkellä? Joo. Tota, tavallaan no, pienreaktorit pienet modulaariset ydinreaktorit modulaariset reaktorit on tavallaan se niin ydin ta, energian tuotannon ehkä tämmöinen uusi juttu joka sekä niin kuin, ta, tulee siitä että niin kuin, tavallaan tehdään ydinvoimaloiden ta, rakentaminen ehkä niin kuin, tämmöiseksi sen sijaan että sinne rakennetaan ta, suuria voimaloita, niin pystyttäisiin valmistamaan sarjatuotantona paljon, jolloin tavallaan – modernisoidaan tämä ydinenergian tuotanto. Toisaalta sitten näillä pienreaktoreilla on – paljon enemmän erilaisia sovelluskohteita kuin pelkästään tämä, että laitetaan iso laitos sähköverkkoon ja tuotetaan paljon sähköä. Että niitä voidaan sitten mahdollisesti käyttää niin kuin esimerkiksi lämmön tuotantoon, teollisuuslämmön tuotantoon, kaukolämmön tuotantoon ja tämän kautta sitten tämä mahdollistuu niin kuin ihan uusien tavallaan yhteiskunnan alojen irrottaminen hiilidioksidipäästöistä. Ja mikä tässä on nyt tilanne, että siis ää, onko tota nyt jo käytännössä ää, toiminnassa jossain vai onko tämä niin, kuin niin, uusi juttu, että tätä vasta kehitetään? No sanotaan näin, että niin kuin, tavallaan ideahan ei ole uusi. Että niin kuin 90-luvulla jo ruvettiin puhumaan, että okei, pitäisi tota, ehkä tämä kun aikaisemmin ydinenergia tai ydinvoimassa on ollut pitkälti tämä niin kuin tämmöinen suuruuden ekonomia. Mitä isompi laitos, sen halvemmat, niin kuin, halvempaa energiaa. Mutta sitten ajatus on se, että pitäisi niin kuin ruveta tekemään vähän pienempiä, jotta voitaisiin tehdä niin kuin monta, jolloin voitaisiin ylläpitää tavallaan toimitusketjuja, jotka esimerkiksi länsimaissa niin silloin, kun 90-luvun alku oli lopetettu ydinvoimautten rakentaminen. Niin, älta, ehkä silloin ensi ensimmäiset yritykset joskus silloin 2000-luvun vaihteessa oikeastaan kaatu siihen, että maailma ehkä ei vielä ollut ihan valmis sille ajatukselle, myöskään se ydinenergia-ala, että niin kuin tavallaan silloin koko lainsäädäntö, ota, regulaatio oli niin tavallaan ota, siinä vanhassa kontekstissa. Et Jenkeissä ensimmäiset projektit oikeastaan kaatu siihen, että tämmöistä pikkukylään tulevaa reaktoriin niin siitä olisi pitänyt maksaa samanlaiset maksut kuin, niin kuin näistä todella isoista voimaloista. Et sitten, ota, mutta sanotaan näitä viimeisen 10-15 vuoden aikana näitä on kehitetty. Et tällä hetkellä nyt silleen ollaan siinä vaiheessa, että ota, Esimerkiksi Yhdysvalloissa on yksi nuuskelniminen konsepti niin viranomaisen lisensoinnissa. G-Hitachi on tehnyt tämmöisiä niin kuin aiesopimuksia useamman eurooppalaisen maan kanssa, että ruvetaanpas katsomaan heidän reaktoriaan siihen maahan. Heillä on niin kuin puhetta, että se saisivat tehtyä ensimmäisen o, kappaleen tällä vuosikymmenellä, jolloin sitten myisivät sitten näihin muihin maihin niin kuin seuraaviin vuosikymmeniin. Kiinassa on aloitettu ensimmäisen pienreaktorin rakentaminen. Venäjällä on ota, tehty tämmöinen Ale, – Akateemikko Lomonosov-niminen lauttareaktori. Eli siinä on käytännössä lautalla on kaksi reaktoria, – joka lauttaa on sitten hinattu tuonne Siperian pohjoisrannikolle, ja se on nyt otettu käyttöön siellä – hetkinen, kaupungissa. Se on siis tämä käytännössä alue, joka ei ole yhteydessä muuhun Venäjään, koska siis siellä pitäisi vetää teitä siis Siberian lävitse. Mutta se on sitten, siellä on sitten tavallaan se oma alueensa, jossa on sitten se oma sähköverkkonsa, mitä tämä sitten tukee. Et tavallaan näitä eri vaiheissa oli projekteja on. Kanada on myöskin isona tämmöisenä teknologiahubina siellä olisi tarkoitus saada ensimmäiset pienreaktorit tota, käyttöön tämän vuosikymmenen puolessa välissä. Et siellä taas on se oma juttuunsa, että sielläkin on tämmöisiä kaukaisia asutuksia, kaukaisia tota, kaivoksia, jotka tarvitsee energiaa jolloin sitten niin kuin, tulisi tämmöisiä etäohjattavia mikroreaktoreita, jotka voitaisiin viedä paikalle. Nykyään se homma hoituu käytännössä todella isolla dieselreaktoreilla tai diesel, tota, moottoreilla, jonka jälkeen sitten voitaisiin korvata tämä rahdattu diesel. Nyt se, mikä jotain kuulijoita jota saattaa kiinnostaa, on se, että, että miksi, miksi niin kuin ylipäänsä vielä kehitetään ydinvoimaa. Että jos ajatellaan, että meillä on uusiutuvaa energiaa, niin mikä on, mikä on, tämän ydinvoiman merkitys tässä energiantuotannossa? Joo, siis tota, no okei, siis se iso tarinahan tällä hetkellä on ilmastonmuutos. Totta kai nämä muutkin ympäristövaikutukset, biodiversiteetin väheneminen ja näille on resurssien hupeneminen, niin meidän pitää päästä käytännössä hiilipäästöistä eroon. ja Tällä hetkellä niin kuitenkin maailman energiasta 80 prosenttia tuotetaan fossiilisilla. Massiivinen määrä. Että se, että uusiutuvaa energiaa on tullut niin kuin valtavasti lisää viime vuosina, viimeisenä vuosikymmenenä, niin se on hyvä, mutta se ei välttämättä riitä. Et sitten kun me katsotaan, että mitä kaikkea oikeastaan tavallaan, mitkä energialähteet voi laajata voimakkaasti, niin silloin totta kai aurinko ja tuuli, mutta sen jälkeen ruvetaan miettimään, niin että biomassa on rajallinen, sitten geoterminen toimii jossain, mutta ei sitäkään niin kuin vielä tuliperäisen alueen ulkopuolella voi. Ja sitten myöskin auringolla ja tuulella, koska ne, niiden tuotanto vaihtelee voimakkaasti, varsinkin Suomessa nyt, okei okay, me mennään kesää kohti, mutta äsken oli talvi, oli pimeitä, kylmää pilvistä, niin se vaatis varastointia, jota nyt vielä tällä hetkellä ei ole teknisesti toimivaa konseptia, joka voisi oikeasti varastoida vaadittavia määriä massiivista energiaa. Sen lisäksi nämä aurinkopaneelit, tuuli, voima vaatii niin kuin kuitenkin suhteellisen paljon tilaa, jolloin sitten ydin, sitten kun me katsotaan niin kuin nämä muut vaihtoehdot, niin ydinenergia, se ei tuota hiilidioksidipäästöjä, se vaatii, tai se vaadittu materiaali, määrä, niin se on aika suhteellisen pieni, koska me voidaan kuitenkin niin kuin yhdessä laitoksessa tuottava 10 prosenttia Suomen vaatimasta sähköstä, jolloin käytännössä meillä on tämmöinen periaatteessa ö, aina päällä oleva tai sitten niin kuin käytännössä säädettävissä oleva energiantuotantomuoto, joka ei tuota hiilidioksidipäästöjä, jolla on suhteellisen pieni niin kuin ympäristövaikutus näin muutenkin. Niin se on niinku ihan oleellinen osa täs, ö, ta, setissä, koska niinku, sit jos meillä on niinku tämmöinen paletti näitä erilaisia tuotantomuotoja, ne tukee toisiaan, jotta voidaan saada se ö, ta, käytännössä tuotettua se energia, mitä yhteiskunta vaatii ilman hiilidioksidipäästöjä mahdollisimman pienellä ö, ta, tavallaan vaikutuksella luontoon. Joo, yksi aina kun puhutaan ilmastonmuutoksesta, niin semmoinen niinku, mikä itse välillä on just se, että ne niinku... – semmoiset eri asioiden suhteet on jotenkin öö, mm -hmm. vähän hämäriä, että missä niin mittakaavassa niin mitkäkin tavalla öö, toimialat tai jotkut niin kuin toimenpiteet tämmöiset niin kuin pyörii, niin osaako sanoa, että, kuinka niin kuin isos osas vaikka niin kuin energiantuotanto on, kun me puhutaan näistä niin kuin hiilidioksidipäästöistä kokonaisuudessaan, ja sitten jos vielä jopa sitä miettii, että miten ä, isossa osassa hiilidioksidipäästöt on, niin kun puhu, me puhutaan niin kun tämmöisestä ilmastonmuutos, niin itse asiassa mitä, mitä siihen kuuluu, että kuuluuko jotakin muutakin kuin hiilidioksidipäästöt ja niin kun, mikä tämä iso kuva on vielä, jos sitä kävisi vähän läpi? Nyt kun sä varu, va, va, haluat noita osuuksia, niin yleensä mulla on ensimmäisenä osa netti- ja Google-käytössä, mutta niin kun, jos jotenkin silleen niin kun, jotain, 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 tä, jotain, tämmöistä, niin, niin no, Ensinnäkin niin kuin tosiaan energian käyttö on ehkä se suurin selkeästi näistä tota, hiilidioksidin oota, tuotannon lähteistä. Että jos katsoo vaikka tilastokeskuksen sivuun, niin okei ne määrittelee, että energian käyttö on siis tosiaan sähkö, lämmitys ja liikenne. Että siis liikennehän on, ota, liikennepolttoainet on varsin iso energian kanssa. Ja sitten sen lisäksi siellä on niin kuin maatalous pienenä, missä tulee ilmeisesti maatalouden käyttämään energialannotteet, mutta myös niin kuin – maankäytön tyyppipäästöt. Ja sitten sen lisäksi on tuo teollisuus, missä on jälleen sitten niin kuin tavallaan teollisista prosesseista tuleva. Esimerkiksi kun teet sementtiä, niin se reaktio vapauttaa hiilidioksidia itsessään. Että tällä hetkellä tylin tutkitaan sitten vaihtoehtoisia tapoja tehdä sementtiä, missä hiilidioksidia ei niin paljon menisi, mutta se on niin kuin vielä tutkimuksen alla. Mutta käytännössä niin kuin, ja, sitten sen lisäksi on vielä tämä maankäytön vaikutukset. Puhutaan ota, land use, land use say, uh, change and forestry. Eli käytännössä mitä niin kun puhutaan, Suomessa puhutaan tästä niin kuin metsien nialuista. Niin kuinka paljon – metsät tota, hiilidioksidia, miten paljon se maankäytön käytön niin vaihtuminen, jos me vaihdetaan, tota, hakataan metsä pois ja tehdään siihen kaupunki päällä, niin miten se vaikuttaa tähän niin hiilitaseseen? Niin näistä kuitenkin kaikista, niin kyllä siis energian käyttö kaikissa muodoissaan on niin kuin, ihan niin kuin, suurin, kaksi kolmasosaa sanotaan niin kuin näin suunnilleen. Ja sitten mitä tulee näihin tota, eri kasvihuonekaasuihin, niin siellä on ota, totta kai ota, siis hiilidioksidi. Meillä on metaania, joka metaanipäästöt, tota, niin metaani on semmoinen voimakas lyhyen ajan kasvihuonekaasu, mutta vaikka sadan vuoden tähtäimellä sille ei ole niin isoa väliä. Ja sitten on tämmöisiä niin kuin, ota, Ty typen okside, jotka voi niinku pelloista, soista tämmöistä lähteä. Ja sitten on ö, ta, teollisia kaasuja, jotka, joilla on myös kasvihuonevaikutusta. Että niin kun, mutta jälleen hiilidioksidi on kuitenkin ihan sen energian ö, ta, tuotannon kannalta niin ihan oleellinen. Voiko, voiko se jotenkin summata sillä tavalla, että Suurempi vaikutus hiilidioksidipäästöihin olisi sillä, että fossiilinen energia korvataan vaikka modulaarisella tai ihan tavallisella ydinvoimalla verrattuna siihen, että ihmiset lakkaisivat ajamasta autolla ja lentämästä. Niin. Tota, Tämä on, on tavallaan tämmöinen kysymys siitä, että niinku mikä on se ö, käytöksen ja yhteiskunnallisen niinku, muutoksen versus teknologiset ratkaisut. Et siitä väännetään peistä aika paljon sanotaan näin, että niin kuin itse mä en usko, että me pystytään muuttamaan meidän käytöstä niin paljon, että yksistään sillä pystyttäisiin hoitaa tätä koko hommaa. Että nytkin, nyt on tämä pandemia ja yhteiskunnat on pysähtyneet, mutta loppujen lopuksi hiilidioksidipäästöt, niin ne on laskeneet, mutta ei nyt ole ihan kauhean paljon laskeneet. Sitten, mutta toisaalta sitten, että äh, ta, kuinka paljon me ehditään ö, ta, teknologisella muutoksella auttaa. Siis se muutos vie aina aikaa ja näin, ö, ta, joten niin kun, ja sitten just jos me ei tehdä jotain muutoksia siihen loppukäyttöön, niin ainakin tähän mennessä kaikki energiatuotanto on aina mennyt niin kuin vanhan energiatuotannon päälle, suurimmaksi osaksi ainakin. Et meillä ö, ta, hiili... Hiilikorvas, puuta, öljy tuli siihen päälle, ydinenergia tuli siihen päälle. Tavallaan, että niin kuin meillä on koko ajan, energian kulutus vaan kasvanut. Niin, se on niin kuin, ehkä se iso kysymys, että vaikka me onnistuttaisiin tekemään todella paljon mu uutta päästöntä päästöntäenergiakapasettia, ellei me jotenkin pystytä myöskin olemaan käyttämättä sitä käytettävissä olevaa muuta, fossiilista energiaa, niin sitten meillä ö, ta, tulee olemaan ongelma. Mä itse, niin tämä on tämä henkilökohtainen, täysin amatöörin mielipide, mutta niin kun, jotenkin me tarvitaan sekä niin kun, sitä käyttäytymisen ja yhteiskunnan muutosta ja teknologisia ratkaisuja. Ja iso kysymys on sitten se, että miten sä saat ne molemmat niin kun, toimimaan ilman, että ne sitten niin kun, massiivisesti jota, estää toinen toisiaan. Mä palaan vielä vähän noihin lukuihin, eli pal paljon siis oli nykyään maailmanlaajuisesti nämä fossiiliset ö, energiamuodot? Niin kuin. no Noin 80 prosenttia. Okei, okay, ja sitten jos me mietittiin, tuo, että karkeasti se kaksi kolmasosaa näistä hiilidioksipäästöistä tulee energiasta ja sitten kahdesta kolmasosasta 80 prosenttia on fossiilista, niin kuinka ö, paljon sitä olisi realistista niin kuin, muuttaa sitten niin kuin, vaikka ydinvoimaksi ja sitten toisaalta niin kuin, ikään kuin kuinka iso se pudotus siinä niin hiilidioksidipäästöissä on, että jos me se jos ajatellaan, että vaikka se 80 prosenttia kokonaan muutettaisiin ydinvoimaksi tai uusiutuvaksi, niin kuinka paljon se 2 kolmasosan osuus silloin pienenisi? No siis, jos me kaikki energia pystyttäisiin tuottamaan ydinenergialla ja uusiutuvilla ilman hiilidioksidipäästöjä, niin totta kai silloin se energian, että, energian osuus tavallaan menisi kokonaan pois. Sen lisäksi. Iso, isossa osassa näitä muita uh, ta, niin kuin, uh, ta, muita uh, ta, päästölähteitä, niin se energia tulee fossiilisien kautta tai prosesseissa, jossa käytetään fossiilisia polttoaineita. Et siinä vaiheessa, kun me ollaan niin kuin tavallaan, jos me oltaisiin puhdistettu koko energia, niin voitaisiin tavallaan kuitenkin puhdistaa myöskin ne loput, että tavallaan uh, Tavallaan se energian käyttö ja energian, tai miten sitä energiaa käytetään ja miten se tuotetaan, niin se on ihan avainkysymys tässä. Ja sitten, äh, miten äh, tavallaan myöskin niin kuin se kysymys on myöskin kun silloin, kun puhutaan niin kuin esimerkiksi yhteiskunnan teollisuuden sähköistämisestä. Että semmoinen termi on, että ajatus on se, että nykyään monet teollisuusprosessit toimii – polttamalla jotain, joko ota ihan fossiilisia tai polttamalla näitä prosessien sivuvirtoja. Et miten me saadaan ne teollisuuslaitokset sähköistettyä, ne käyttää vain sähköä, jota voidaan tuottaa puhtaasti. Ja sitten me ollaan käytännössä, niin kun, tota, meillä on se kaksi osaa, eli toinen on se, että tota, tuotetaan sähköä ilman päästöjä tai vähäisin päästöjen, ja sitten kaikki nämä prosessit sähköistetään, jolloin ne on valmiit ottamaan sen puhtaan vähäpäästöisen sähkö. Joo, eli, mutta kuitenkin se, että tuossa puhutaan tosi niin kuin merkittävästä asiasta, Joo. että niin kuin, periaatteessa jos me pystyttäisiin koko energiantuotanto vaihtaa uusiutuviin, niin käytännössä silloin ilmastonmuutos olisi niin kuin, niin, niin, uusi, mä, mä uusiutuvaa, uusiutuvaa, uusiutuviin ja ydinvoimaan. Niin, ja siitä, yleensä tykkään käyttää niin kuin sanaa vähän vähäpäästöiset, koska se niin tavallaan – Tavallaan just tämä, että kaikki vähäpäästöiset eivät ole uusiutuvia, kaikki uusiutuvat eivät ole vähäpäästöisiä. Sanotaan näin, että siinä mielessä meillä kuitenkin tämä ongelma mikä, on... Mikä on se ota... esimerkki uusiutuvasta, joka ei ole vähäpäästöinen? Uusiutuva, joka ei ole vähäpäästöinen. Siis siinä vaiheessa, jos me ota, poltetaan runkopuuta... Se on uusiutuva energialähde, mutta se ei ole vähäpäästöistä. Sivu, teollisuuden sivuvirrat totta kai, mutta sitten jos tavallaan älta, me älta, ihan niin kuin tämmöisen järeän puun älta, polttaminen, se ei välttämättä ole. Toinen esimerkki on jotkin geotermistä energia, tai geoterminen energia. Esimerkiksi Turkissa on semmoinen geoterminen laitos, jossa tota, ne menee jonkun vettä, siis jonkinlaisen niin onko se nyt vulkaanisen kiven lävitse, että sieltä tulee semmoista niin kuin hiilidioksidisihiä sitten, se niin kuin, tuotettu energiaa yksikköä kohden, niin se tuottaa enemmän hiilidioksidipäästöjä kuin ö, ta, pahimmat ö, ta, kivihiililaitokset, et, niin kuin, mutta se nyt, saa, se nyt johtuu vaan siitä geologiasta, mikä siellä on, että niin kuin, tavallaan tämmöisiä. Ja sitten Öö, uusi vesivoima, Eli siinä vaiheessa varsinkin jossain etelässä, kun pistetään joku iso allas, jonka pohjaa jää bioperäistä materiaalia, niin sitten kun se rupeaa siellä käymään, niin se tuottaa metaania. Ja silloin tämä vesivoima, tai uusi vesiallas saattaa tuottaa todella paljon tai siis Eli välttämättä ei ole siis niin ympäristöystävällinen ratkaisu? Vesivoimalla on ihan selkeät niin kuin omat ympäristö äh, ta, vaikutuksensa. Se vaikuttaa siihen paikallisiin ekosysteemeihin. Jos se upottaa sitä biomassaa, niin se voi niin kuin, tuottaa hiilidioksidipäästöjä. Meillä isot joet on niin kuin, äh, ta, siis näistä kalo, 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 kalojen ota, pääsemisestä niin kutemaan, niin siitähän puhutaan totta kai. Toisaalta sitten tämmöinen mielenkiintoinen asia, että maailmassa ota, rupeaa olemaan jossain vaiheessa pulaa hiekasta, jota voidaan käyttää niin kun rakentamiseen. Ja yleensä nämä maailman hiakka on ota, käytännössä uudistunut sillä, että jokien, jokia pitkin on tullut sitä hiekkaa. ja sitten se on mennyt mereen, mutta nyt kun lähes kaikki joet on padottu, niin se ei enää pääse sinne. Että on niin kuin, sanotaan niin, että kaikilla energiatuottomuodolla on omat vaikutukset, ja niin ne voi olla välin tosi yllättäviäkin. Joo, Joo. Mä, mä haluan vähän vielä käydä tuota niin is kuin ennen kuin hypätään vielä teknisiin niin just te niin kuin, mikä tulee tuosta mieleen ja koretkaan, jos väärässä, mutta niin energiamarkkinathan toimii sillä, että on niin viejämaita ja sitten on maita, jotka ostaa sitä energiaa mm -hmm. ja sitten kumminkin niin kuin se markkinahinta on se niin kuin tärkein kriteeri niin kuin edelleen, että millä perusteella tavallaan sitä energiaa ostetaan, että mistä sitä saa niin kuin halvimmalla, niin tuossa tota, sitten tulee just se mieleen, että kaikista paras olisi just se, että tätä niin kuin vähäpäästöistä energiaa, sen markkinahinta saataisiin painettua kilpailukykyiseksi suhteessa, niin kuin tietenkin sitten taas fossiilisiin, niin, tota, niin mi, tavallaan, että mit, miten, tai olisiko, olisiko, sitä mahdollista tehdä, niin kuin, ja mitä keinoja siihen olisi, niin tuleeko Rami sul mieleen, tai Ville? Minusta tuntuu, että Ville on parempi vastaamaan. Joo, <lopuksi> <lopuksi> tämä totta kai menee lähinnä harrastuneisuuden piikkiin, suuri osa näistä, mutta niin kuin, tavallaan toihan tavallaan markkinaohjaus, niin se on se, mitä esimerkiksi tämä, tämä Euroopan tämä, tämä emission trading scheme, niin päästökauppa, pyrkii. Eli käytännössä laitetaan päästöille hinta, jolloin sitten niin kuin se vaikuttaa energianlähteiden energialähteiden markkinahintaan, jotka niin kuin tuottaa päästöjä. Jolloin sitten tavallaan suhteessa vähäpäästöistä menee halvemmiksi. Ja, niin. Toin, to, to, toinen asia, mitä on, niin on sitten taas puolestaan uusien teknologioiden tukeminen. Esimerkiksi Saksa ihan ö, ta, tarkoituksellisesti tuki voimakkaasti uusiutuvia energialähteitä, jotta sitten saisi niiden hintaa alemmaksi tulevaisuudessa ja se toimikin. Eli käytännössä niin kun sä voit joko oota, pistää päästöille hintaa tai sä voit tukea tiettyjä teknologioita niin tavallaan, ja sillä sitten saada se niin kun markkinat ohjattua tiettyyn suuntaan. Joo, ja sitten tulevaisuudessa sit ne maat, jotka on niin kun, tuottaa tätä vähän vähä, niin päästöistä energiaa, niin nehän on sitten niitä niin hyötyjä tästä uudesta markkinamekanismista, niin tästä päästään nyt polulla sit siihen Ehkä tähän sun tutkimusryhmän työhön tarkemmin ja niin kuin näin, että olisiko Suomella mahdollista olla nyt tämmöinen niin kuin maa, joka sitten oikeasti lähtisi tuottamaan tätä ö, modulaarista ydinvoimaa ja sitten viemään sitä muihin maihin? Ja tavallaan, että missä tilanteessa Suomen tämä kehitys nyt menee suhteessa ehkä niin kuin tähän koko tilanteeseen? Niin siis tuota, tavallaan tämmöinen niin kuin ajatus siitä, että Suomessa, tai voisiko Suomessa tehdä niin kuin esimerkiksi valmistaa ydinvoimaloita? Suomessahan tehdään niin kuin, alihankintaa. Meillä on niin kuin, ota, erilaisia firmoja, jotka niin kuin, tuottaa kyllä palveluita ydinvoimarakentamiseen. Myös konsult, konsultointia, komponentteja ja muuta vastaavaa. Mutta sitten tämmöinen niin ajatus siitä, että voisiko niin kuin, Suomessa ota, tehdä ydinvoimaa, niin VTT oli 70-luvulla – niin tämmöinen työryhmä, lämpöreaktorityöryhmä, jossa tämä oli ajatuksena, että voisiko Suomeen, Su Suomessa suunnitella kaukolämpöä tuottava ydinreaktori. Ne he teki semmoisen suunnitelman siitä kaukolämpöreaktorista, laittoi silloisen... Ekonon, eli tämmöinen niin kuin insinööritoimisto jota, ö, sitten että soittakaa näihin kaikki suomalaisiin firmoihin ja kysykää, että millä ehdoilla niin kuin tekisi tämän, tämän eläin Ja keräsivät vastaukset takaisin ja totesivat, että kyllä tämmöinen kaukolämpöreaktori niin kuin Suomessa voitaisiin tehdä niin kuin polttoainetta ja automaatio ottamatta suomalaisin voi. Et siis syy, syy siinä, minkä takia just kaukolämpöreaktori, niin Suomessa jo silloin oli niin kuin isot kaukolämpöverkot. Ja toinen on se, että kaukolämpö vaatii silleen niin kuin sata vähän reilu ö, tai astetta ö, tai lämmintä vettä siinä, missä niin sähkön tuottaminen vaatii niin kuin satoja asteita. Ja kun ydinvoimalla tai ydinreaktorissa, niin ei voida oikeastaan niin kuin tulistaa höyryä, vaan käytännössä siellä korkeintaan niin kuin vesi voi vähän kiehua. Niin, ää, tämän, silloin ää, tämän, se reaktorin sisäinen paine pitää olla niin korkea, että se vesi ei kiehu siellä reaktorin sisällä. Jolloin sitten on ihan eri asia, pitääkö veden olla niin kuin vaikka ää, 100 tai 150 asteisena vielä nestettä vai sitten 350 asteisena nestettä. Ja ja siis käytännössä että nämä sähkötuottavat perinteistä kevytvesiteknologiaa edustavat reaktorit, niin niissä on ota, siinä primääripiirissä hyvin korkea paine, just sen takia, että saadaan niin riittäviä lämpötiloja. Mutta tämä kaukolämpöreaktori voisi olla sellainen, että siellä paine on niin kuin muutamaa baaria. Käytännössä siis joku bussin renkaassa samanlaista paine tai jotain muuta. Meidän kaukolämpö ota, kaukalämpöverkko on mitotettu 16 baarin paineelle. Et siis käytännössä niin kuin se olisi ihan niin kuin tavallaan niin kuin arkipäiväinen niin komponenttien kestävyys. Niin siinä mielessä tämä kaukalämpöreaktori oli niin kuin ajateltu, että se on paljon helpompi ja mahdollisempi tehdä myös niin kuin tavallaan pienessä maassa. Se projekti tavallaan jatkui sille yhteistyönä ruotsalaisten kanssa. Ruotsissa on, ota, oli siihen aikaan oma ota, ydinvoimarakentajansa asiaatom ja siitä tuli semmoinen sekurareaktori, jota 80-luvulla tarjottiin Helsinkiin. Että hei, tota, osta, osta, ostakaa tämmöinen ydinkaukolämpöreaktori. Sitä oli niinku viikkiin silloin ajateltu. Viikki, se ei vielä silloin ollut vielä mitään asutusta, mutta näin. Et se, mutta se sitten kosahti se projekti osittain ota, siinä takia, että Ruotsissa oli päätetty, että täällä ei enää kehitetä ydinvoimaa enempää. Mutta niin kuin, tavallaan tämä ajatus ei ole uusi ja Suomenkin on niin kuin tarjottu osittain suomalaisin voiminkin suunniteltua ota, reaktori. Nyt kysymys on se, että voitaisiinko me sitten tehdä niin kuin nyt, niin tavallaan miksi ei? Et siis, Tällä hetkellä noita pienreaktoreita, suunnitellaan, kehitetään ympäri maailmaa, mutta ne on aina niin kuin omiin tai siis paikallisiin tarkoituksiin. Yhdysvalloissa ota, korvaamaan esimerkiksi hiilivoimaloita tämmöisiin niin kuin verkkoihin, missä on jo paljon tuulivoimaa, niin kuin tämmöistä kuorman seurantaa, hyvin voimakkaasti vaihtuvaa niin kuin, ota, sähkön tuotantoa. Kanadassa näille niin kuin kaukaisille kylille, kaukaisille kaivoksille ja Kiinassa tavallaan se Kiinan massiivisen ota, sähköverkon reuna-alueille. Että niin kuin tavallaan jokaisessa maa, maassa ja alueessa niin kuin tavallaan omiin tarkoituksiin. Kaukalämpöreaktoreita tällä hetkellä pohditaan Kiinassa, mutta siellä se Kiinassa pieni kaupunki on miljoonia ihmisiä. Semmoista niin kuin ei vaikka Euroopassa nyt ole. Niin olisiko tämä niin kuin tämmöinen niin kun, semmoinen iso mahdollisuus tavallaan, että lähettäisiin sitten katsoa, mikä se on se paikallinen tarve. Meillä ei ole kuka, tavallaan tämä perinteinen, että ei se kukaan ole tekemässä meidän puolesta myöskään tällä hetkellä. Niin pitäisikö tehdä itse ja sitten saada isot markkinat, niin se olisi niin kuin ihan tämmöinen niin kuin asia, mitä nytkin mietitään. Jos tuossa paikallisuudessa, niin onko siinä sitten se, että – se hyöty siitä paikallisuudesta, tuleeko se just siitä, että se energian sitten siirtokin aiheuttaa kustannuksia vai? No siis mitä mä tuossa äsken menisin paikalliseen, että tavallaan niin kun, siis, jos Kanadan markkinoille kehitetään pienreaktori, niin se on sikäläiseen bisneskeissiin, kiinalaisen sikäläiseen bisneskeissiin. Mutta just tavallaan toi tämmöinen fyysinen paikallisuus, niin siinä tulee itse asiassa tämä niin ero sitten – oikeastaan sähkön ja lämmöntuoton välillä. Eli sähkö on kuitenkin suhteellisen edullista niin kuin siirtää pitkiäkin matkoja. Mutta taas oota, ainakin silloin, kun on vakaa runkoverkko olemassa. Mutta sitten lämpö niin ei siirry kuitenkaan niin kuin kovin montaa kymmentä kilometriä kovin helposti, koska oota, siinä tulee nyt häviöitä. Niin oota, silloin, kun puhutaan niin kuin lämmöntuotannosta, niin silloin niin kuin se tuotanto pitää olla aika paljon lähempänä silloin niin kun, ota, vaaditaan myöskin paljon enemmän tavallaan, tai paljon suurempaa varmuutta tavallaan siitä niin kun reaktorin turvallisuusominaisuuksista, jotta me voidaan, voidaan, laittaa se lähelle käyttöä. Käytännössä niin esimerkiksi kaukolämpöreaktori pitäisi olla lähellä asutusta, Teollisuus, teollisuuslämmöreaktori pitäisi olla käytännössä niin teollisuusalueella, missä on jotain muutakin toimintaa niin että nämä on sitten semmoisia, että ne pistää, tavallaan se on niin kuin uusi mahdollisuus, voitaisiin tuottaa se tarvittu lämpö ilman minkäänlaisia hiilidioksidipäästöjä, mutta se antaa myöskin vaatimuksia sitten sille ratkaisuille ja teknologioille, että meidän pitää olla tavallaan, ne pitää olla sille niin kuin idioottivarmoja, niin sanoaksemme. Voisi seuraavaksi kysyä, että mitä eroa sitten ydinvoimalla ja modulaarisella ydinvoimalla. Tai ehkä voisi niin, niin sanotulla perinteisellä ydinvoimalla mm. ja modulaarisella ydinvoimalla. Miten, miten nämä poikkeavat toisistaan? Joo, Joo. siis tota... Periaatte perinteisesti siis tosiaan ydin- ydinvoimaloita on tuotettu tai niin kuin tehty sähkön tuotantoon semmoisia, niin kuin, ja ne on suhteellisen, tai koko suhteellisen suuri. Tämä Olkoilta 3. EPR niin tuottaa 1600 megawattia sähkötehoa, tai Hanhikivi ykkönen tulisi tuottamaan 1200 megawattia sähkötehoa. Pienreaktorit tai pienet reaktorit, se on tämmöinen sateenvarjotermi, joka yleensä sanotaan, että se on niin kuin maksimissaan 300 megawattia lämpötehoa per reaktori. Eli siis käytännössä niin kuin, se on kuitenkin vähintään viisi kertaa pienempi. Sitten meillä on niin kuin mikroreaktorit, jotka toimii, tuottaa 10 megawattia, joka on siis käytännössä sata niin kertaa pienempi kuin lämpöteholtaan. Tai siis ja sähköteholtaan kuin nämä tota, isot reaktorit. Se on niin tavallaan yksi. Sitten se ajatus on se, että ne komponentit olisi riittävän pieniä, että ne voisi valmistaa tehtaalla ja sitten rahdata paikalle. Totta kai sun pitää paikalla rakentaa se itse rakennus, mutta sitten se ydintekniset komponentit voisi rahdata sitten niin valmiiseen rakennukseen, joka vähentää sitä. Uh, ta rakentamisaikaa, mahdollisesti helpottaisi laadun varmistusta. Ja ne olisi standardo, suht standardoitu, joten sitten siinä vaiheessa, kun sulla on se tehdas, joka tekee niitä komponentteja, sulla on se alihankintaketju, joka öö, tuo ne kaikki osat, niin ne voisi tehdä niitä suht samanlaisia monta ja myydä eri paikkoihin, jolloin sitten saataisiin niitä kustannuksia alas. Et sitten iso osa näistä uh, taa, pienreaktoreista, koska ne on pieniä, niin tota, käytännössä mitä, siis ydinreaktorissa niin tavallaan se turvallisuuden kannalta iso juttu on jälkilämmön poistaminen. Eli sen jälkeen kun sä suljet sen reaktorin uh, taa, ton ketjureaktion, niin siellä vielä niin kun, uh, taa, ytimet hajoaa. Siis käytännössä fissiotuotteet vielä ota, puolintuu toisiksi, koska ne on radioaktiivisia, ne puolintuu toisiksi, se tuottaa lämpöä. Niin se ota, ketjureaktion sulkemisen jälkeisen jälkilämmön poistaminen on ihan oleellista, että miten se tapahtuu. Ja sitten, no siis tavallaan ihan ö, arkikokemuksesta tiedetään, että jos meillä on kuumaa vettä lasissa, versus kuumaa vettä niin kuin jossain isossa kannussa, niin se lasi jäähtyy nopeammin. Ja se johtuu siitä, että käytännössä se lämpöenergia on verrannollinen siihen tilavuuteen ja sitten se poisjohtuminen on verrannollinen tähän ulkopinta-alaan ja sitten se näiden suhde on oota, paljon isompi pinta verrattuna tilavuuteen pienessä kuin suuressa. Ja sama juttu pätee tässä niin kuin, näissä pienreaktoreissa, eli niillä on sitten niin kuin, tavallaan isompi ö, ta, tavallaan pinta-ala, josta se lämpö pitää viedä pois, joten se mahdollistaa myös niin kuin, tavallaan tämmöisiin ö, ta, luonnonvoimiin perustuvan niin gravitaatioon, johtumiseen perustuvan jälkilämmön poiston, jolloin käytännössä voidaan ajatella, että niin kuin, sitten se, ö, ta, ne voidaan suunnitella niin sanotusti passiivisesti turvallisiksi ilman niin kuin aktiivisia, että turvallisuus on taattu ilman aktiivisia toimenpiteitä. Tarkoittaa tämä sitä, että jos tämmöisessä niin kuin modulaarisessa ydinvoimalassa tulisi joku vika ja siellä ei olisi kukaan ihminen valvomassa, niin siitä huolimatta niin kuin mitään ongelmaa sitten loppupeleissä tulisi? Se voisi olla yksi semmoinen suunnitteluperiaate. Että näissä tota, isoissakin voimaloissa on vaatimus sitä, että niin kuin, tavallaan ilman uh, semmoisia niin isoja toimenpiteitä pitää selvitä niin kun, uh, ta, kolme päivää tai ennen kuin ruvetaan tu tuomaan jotain isoja niin kun, tuota, jotain muuta. Mutta siis periaatteessa näissä pienreaktoreissa niin sitten niin kun, uh, ta, nämä aikaskaalat on paljon paljon pidempiä sitten puolestaan. Menikö, menikö se, se kanssa niin, että Tämmöisessä niin kuin modulaarisessa ydinvoimassa idea on just se, että kun tämä niin kuin, ää, se, niin kuin itse niin kuin ydinvoimala tai se reaktori niin kuin valmistetaan mm -hmm. ja se tuodaan paikan päälle, niin se tehdään sillä tavalla, että se polttoaine on siellä jo valmiina ja sitten sitä kyseistä reaktoria voidaan käyttää vuosikausia ilman, että sitä polttoainetta se, vai? se, se, se riippuu reaktorista ja siitä suunnittelusta. Eli siis tavallaan tämmöisen, että tuota, sulla tulee tavallaan jo valmiiksi ladattu pönttö, joka tuota, viedään paikalle ja sitä käytetään 20 vuotta ja viedään kokonaan pois. Niin se on yksi tämmöinen ajatus, joka toimii tämmöisillä pienillä tämmöisillä mikroreaktoreilla. Eli esimerkiksi niin kuin sitä voidaan, ota, ruotsalainen proffa Janne Wallenius KTH, niin hänellä on tämmöinen suunnitelma tämmöisestä Sealer-reaktorista, jota hän oli kauppaamassa Kanadaan, joka olisi just tämmöinen niin kuin se lyijyjäähdytteinen reaktorimoduuli, joka viedään paikan päälle. Sitten se toimii joko 10 vuotta, jos sit otetaan paljon tehoja, tai 30 vuotta, jos otetaan vähän vähemmän tehoja, ja sitten sen jälkeen vaihdetaan kokonaisuudessaan. Mutta se vaatii sit sen, että se niinku ei voi olla ihan kauhean isot tehot siinä. Olisiko sitten taas mahdollista, että jos on joku paikka, missä vaadittaisiin vähän enemmän tehoa, niin sit tuodaan sinne niinku yhden? Eikö ne ole tämmöisiä vielä siis, että ne voidaan ne. niin. Kuin toidaan, niin kuin konteissa? Ne periaatteessa vo, voi, niin sitten voisi laittaa niin kuin monta niin. vierekkäin, joo. Mutta se on totta kai, tulee sit jossain vaiheessa, jota, tulee kuitenkin loppujen lopuksi edullisemmaksi tehdä se yksi vähän isompi ja vaihtaa siellä polttoainetta. Kun ei tämä polttoaineen vaihtaminen, niin sehän on jotain, mitä tehdään niin kuin nykyisillä voimalaitoksissa vuosittain. Ja se on totta kai, se on operaatio, mutta kaikki suunnilleen tietää, miten se tehdään ja se, se sitä niin kuin pystytään tekemään. Mutta tavallaan tämmöisissä ihan mikroreaktoreissa, niin se on tämmöinen ajatus. Samoin tämä lauttareaktori, mitä on nyt siellä Venäjän pohjoisosissa, niin se on ajatus si siinäkin on se, että se on ta, siihen laitettu polttoaine Murmanskissa ja sitten se on sinne Pevekkiin ta, viety ja sitten siitä käytetään se oliko se nyt seitsemän vuotta, jotain siihen suuntaan. Ja sitten käydään taas Murmanskissa vaihtamassa polttoaine uuteen. Siis toimiko se sillä että niinku ydinvoimalaisia on, on niin Ei, siellä, siellä, on uraania. Ei. Eli siis ydinvoima, tai jos mennään ihan perusteisiin, niin siis se energia siellä ydinreaktorissa tulee uraaniatomien hajoamisesta. Aina kun uraaniatomi hajoaa, niin se, sieltä tulee muutama neutroni ja ota, ko kovalla vauhdilla ja sit sen lisäksi kaksi-kolme tytär, kaksi, tytärydintä, eli hajoamistuotteita. Nämä neutronit sitten siinä vedessä, ne osuu veden vetyatomeihin, hidastuu niissä törmäyksissä ja sitten kun ne on hidastuneet, niin ne voi aiheuttaa taas uusia fissioita – toisissa uusissa uraaniatomeissa. Joten käytännössä sitten, ja aina uraanissa tulee taas muutama neutroni. Silloin kun neutroni sukupolvien määrä pysyy vakiona, koska niitä neutroneja tai niin häviää. Sitten esimerkiksi osuu johonkin toiseen aineeseen, joka jota ei aiheuta fissio tai muuta vastaavaa. Sitten kun neutronin määrä niin tavallaan näiden törmäyssukupolvien yli on vakio, puhutaan, että reaktori on kriittinen ja silloin sen niin teho on vakio. Eli sitten niin kun käytännössä meillä tulee siis tämmöinen niin kun ketjureaktio, joka pitää tavallaan itseään yllä, joka tuottaa sitä energiaa sillä, että ne uraani tota, fissioituu. Et siellä ei varsinaisesti pala mikään, mutta sitten sitä kutsutaan ehkä vähän laiskasti polttoaineeksi. eli niin se sitten, on uraania se polttoaine. Se on uraania se polttoaine, jo. Voisiko sitten taas tämmöisessä modulaarisessa ydinvoimassa hyödyntää myös esimerkiksi toriumia? Joo, tavallaan siis kyllähän uh, taa, myös perinteisiin uh, taa, laitoksiin tai käynnissuojalaitoksiin niin on uh, testattu, että voisiko esimerkiksi toriumia uh, taa, laittaa. Tota, toriumissa on semmoinen uh, taa, juttu. että No, okei, okay, jos mennään vähän taaksepäin, eli uh, vaan tietyt atomi ytimet ja isotoopit on niin kuin, että semmoiset, että ne pystyy fissioitumaan. Tai että tämmöinen terminen hidastunut neutroni pystyy fissioimaan ne. Ja ne on niin kuin usein semmoinen järjestysluku, eli kuinka monta – protonia ja neutronia siellä on, on tuommoinen 5, 7, 9. Eli luonnossa urania on isotooppeja 2, 3, 5 ja 2, 3, 8 – 2,35 on harvinaisempi, mutta se on semmoinen, joka kenee suoraan ö, ta, tekemään fission. Ja 2,38 ei, mutta jos nopea neutroni osuu urani 2,38, se muuttuu lopulta hajomiksen perusteella plutonium 2,39, jos on taas niin kuin, ö, ta, pariton luku jo, tai pariton määrä ö, ta, neutronit ja protonit, jolloin sitten ö, ta, se – O, kykenee muodostumaan fissio, tai fissioitumaan. Tämän takia niin perinteisissä laitoksissa on usein niin kuin se urani 235 vähän ö, väkevöity sen määrää, että sitä on isompi. Tai sitten joissain laitoksissa käytetään niin kutsuttua MOX, Mixed Oxide Fuelia, jossa on myöskin Plutonium plutoniumia, plutonium 239, jolloin sitten, joka myöskin pystyy fissioitumaan. No, toorium. Kaikki luonnossa esiintymä torium on järjestysluku 232. Eli se ei itsessään fissioida. Mutta jos laitat sen neutronisäteilytykseen, se kaappaa neutronin ja sitten jonkin aikaa pro, ne, se muuttuu, oliko se nyt protaktiniumiksi, jonka jälkeen ota, se protaktinium muuttuu ota, uraani 233, joka taas, koska se on pariton, niin ota, se kykenee... Ota, fissioitumaan tämmöisestä termisestä neutronista. Joten käytännössä, jos me halutaan käyttää toriumia, niin käytännössä tarkoittaa, että meillä pitää olla tämmöinen toriumin hyötäminen urani 2.3. Eli me tarvitaan jonkinlainen hyötöreaktori. Ja nämä on sitten tämmöinen ydinreaktorin tai tyyppi, jossa käytännössä otetaan fertiiliä polttoainetta josta hyödytetään fisiilia polttoainetta ja tavallaan tulee tämmöinen polttoainekierto. Periaatteessa me voidaan tehdä sama uraanilla, eli otetaan tämä todella paljon yleisempi uraani 238, hyödytetään siitä plutoniumia, käytetään plutoniumia taas sitten ota, tuossa ydinreaktorissa, jolloin sitten me voitaisiin niin kuin 200 kertaistaa meidän ota, uraanista saatava energia. Ja sitten kun meillä on tavallaan tämä teknologia tehty, me voitaisiin tehdä sama toriumille. Ja toriumia on neljä, viisi kertaa enemmän kuin uraania maailmassa. Kuinka, kuinka paljon tällä hetkellä näitä, oliko ne hyötoreaktoreita, niin kuinka paljon niitä on? Tota, ne on aina ollut vähän tämmöisiä niin kuin tutkimusdemo-reaktoreita, eli tota, sitä Tällä, Juuri just, just tällä hetkellä niin Venäjällä on käytössä ö, ta, tai toiminnassa ta, tämmöinen ta, hyötöreaktori. Niitä on ollut tota, Yhdysvalloissa, Ranskassa, tota, Japanissa on ollut. Ö, ta, mutta niitä on niin kuin sitten tavallaan no, tarpeettomina tai – muista syistä suljettu. et siis tavallaan tämä ajatus siitä, että tehdään tämmöinen, uutta polttoainetta – tästä uraani-238, joka muuten käytännössä on aika turhaa, niin ota, se alun perin tuli ajatuksesta, että ajateltiin, että uraani on – aika harvinaista. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun uraani ruvettiin etsimään, niin huomattiin, että uraani on kuitenkin suhteellisen – yleinen alkuaine ja se geologisissa prosesseissa vielä kasaantuu silleen mukavasti, että me löytyy tämmöisiä urani-esiintymiä. Joten sitten tavallaan tämä koko hyötyreaktori ajatus menetti ehkä sen niin kuin tavallaan suuren tarpeensa. Voisiko sen summata, summata jotenkin näin, että, että, tämän hyötyreaktorin pointti on se, että miten me saataisiin samasta polttoaineen määrästä enemmän energiaa, Joo. mutta koska tällä hetkellä sit uraania on niin laajasti mm. saatavilla, niin, niin silloin se on, ei ole välttämättä niin kuin kustannustehokasta sit loppupeleissä käyttää kuitenkaan tällaista ni ni hyötyreaktoria. Ni niin, ni Nimenomaan, että se on todettu, että halvempaa kaivaa uutta uraania kuin tehdä tämmöinen suljetupoltto. polttoaine. Ja miksi niin, että nyt tällä hetkellä Suomessakin on havaittu tämmöisiä uraani esiintymiä, mistä, mitä niin kuin potentiaalisesti voitaisiin lähteä louhimaan vai? No su Suomessa meillä on graniitti kallioperä ja graniitissa on oikeastaan kaikkialla uraania, että niin kuin, mutta sitä on niin vähän – aika suuremmassa osassa, että se ei niin varsinaista, niin kuin, että et sä kaivosta sen takia tänne perusta. Mutta jos katsoo niin kuin tätä talvivaraa tai terrafame niin siellä kun he kaivaa sitä nikkeliä, ja sehän on semmoinen niin liuotusprosessi, että jossa sitten liuotetaan niin todella suuresta määrästä ota, kiveä kaikkea muuta irti, niin siellähän sitten ota, totesivat, että ota, siitä tulee se uranikin mukaan. Ja sehän nyt oli pitkään semmoinen niin haitta-aine siellä prosessissa. Mä en ole ihan varma nyt tällä hetkellä, että mikä se tilanne heillä on, että onko heillä nyt se lupa siihen uranin talteenottoon, mutta se oli ainakin haussa. Että, mutta joka tapauksessa tavallaan tämä vastaava on, missä tahansa Suomessa sä kaivatkin, niin on joko siellä rouheessa tulee joko vähän vähemmän tai vähän enemmän uraania, mutta ei sitä koskaan, niin kuin, tai toistaiseksi ainakaan Suomessa ei ole mitään paikkaa löydetty jossain, niin rikasta uraanimalmiota, että sitä niin kuin kannattaisi uraanin takia tehdä. Voisiko tämä, mitä nyt tämä, niin äh, tehtaalla tulee niin sivutuottajana, niin voisiko se riittää siihen, että, että sitä hyödynnettäisiin näissä, niin siis semmoisissa niin äh, reaktoreissa, mitkä tulee niin kontissa ja lähetetään jonnekin niin suoraan. Joo. Tota, tavallaan tässä mennään taas tekniseen, mutta tyyliin se ota, uraani, mikä on luonnon uraani, siellä on 0,7 prosenttia tätä fissiiliä uraani 235, jolloin sitten se joudutaan väkevöimään. Ja se käytännössä tehdään sitten, koska nämä on muuten täysin identtisiä aineita, paitsi että niiden paino on pikkasen eri, niin ota, se joudutaan tekemään silleen esimerkiksi sentrifugeissa, joka on No, se on sekä kallista, että sen lisäksi samaa teknologiaa voitaisiin sitten mahdollisesti käyttää myöskin sitten materiaalin valmistukseen, joten se on hyvin säädelty. Joten käytännössä tämä uraanin väkevöinti on ota, kans kansainvälisesti säädeltyä, mutta se on myöskin tavallaan tämmöinen palvelu, mitä sitten kaupallisesti muutama ota, yritys tarjoaa. Ranskalaiset, venäläiset tarjoaa sitä, Yhdysvalloissa on. Eli käytännössä se uraani, mikä Suomesta tulee, niin se sitten niin kuin myydään markkinoilla ja sitten ota, joku kaupallisesti sitten ota, väkevö väkevöittää se ja näin edelleen. Että se on niin kuin, sitä, sitä ei voi niin kuin suoraan laittaa, vaan sitten kon konttiin ja lähtee menemään. Joo, mä rupesin että vähän pohtimaan sitä niin kuin aikaisempaa, kun sä sanoit, että se on se lämmön hukka. Hukka niin kuin, on isompi, jos se pinta-alan suhde on siihen tilavuuteen. Mm. Niin just, just, et, mm, just niin kuin kustannustehokkuus, niin pystyykö yleisesti sanoa, siis, että onko se niin kuin pienempi reaktori kustannustehokkaampaa, se energiantuotanto siinä vai isompi? Sitten me ymmärrämme, että siinä on just se siirtokustannus, että just joku lämpö, kun siinä taas on sitten hukka. Mut, et, niin siis tav tavallaan niin kuin periaatteessa mitä isomman reaktorin sä teet, niin sitä. Äh, Suhteessa vähemmän taas tulee kaikki nämä materiaaleja ja kaikkea muuta, mitä vaaditaan. Joten siinä mielessä silloin saat halvempaa energiaa. Mutta sitten siinä tulee se, että nämä isot reaktorit on todella kalliita, isoja projekteja. Tämä olettaa se, että sä voit rahoittaa sen, löydät jostain miljardikaupalla rahoitusta. Se projekti menee hyvin eteenpäin. Sekin on iso oletus. Ja sitten myöskin se, että sulla on tarve sille isolle määrälle energiaa. Nämä pienreaktorit on tavallaan olettaa, että tavallaan rahoitus tulee helpommin pienemmälle summalle. Öö, tota sitten öö, tavallaan öö, ta, kun jos saadaan sarjatonta käyntiin, niin sitten se niin kuin on luotettavampi se toiminta Ja sitten myös nämä uudet käytöt, eli esimerkiksi öö, – Helsingin alue ei missään nimessä esimerkiksi ö, ta, ottamaan vastaan koko sitä vaikka olkoilta kolmasen lämpötehoa. Niin se on myöskin sitten niin kuin, tavallaan ö, ta, enemmän ö, ta, osuu niin kuin, siihen oikeeseen niin kuin mittakaavaan. Että, ö, ta, Eli päätöksenteon kannalta voisi sanoa, että ne pienet reaktorit on niin kuin riskiä hajauttamista? Vähän, vähän joo. Se, se on niin kuin, tavallaan niin kuin, ö, ta, Niillä on tavallaan eri funktio, että tavallaan näissä ota, se, sekä niin kuin, että tuotetaan sitä ota, eri energiaa, onko sähkö, lämpö. toisaalta sitten niin kuin just se, että varsinkin niin kuin Jenkeissä ollaan havaittu, että isoja reaktoreita ei ruveta tai isoja laitoksia ei ruveta enää tekemään, joten sitten ajatellaan, että voitaisiin tehdä tämmöisiä useampia pieniä, jolloin sitten se riski on hajautettu. Et siinä olisi kaksi juttua. Sähköä tuotettaessa riskien hajottaminen, helpompi ö, ta, rahoitettavuus. Lämpöä tuotettaessa, oikeastaan isolla reaktoreilla, niin sä et koko sitä lämpötehoa välttämättä edes halua käyttää. No, miten sitten taas joku kuulija voi miettiä sitä, että nyt jos tulisi tämmöinen niin kuin modulaarinen ydinvoima, joka vielä sijoitettaisiin niin lähemmäksi mm -hmm. asutusta, niin miten tämä radioaktiivinen säteily, että pitääkö, pitääkö sitä pelätä? No sitä pitää sinänsä kunnioittaa, että niin kuin, tai ne pitää, nämä asiat ottaa hyvin vakavasti totta kai. Että radio, radioaktiivisuuttahan meillä on kaikkialla, että kodeissa on radonia, tämä on, katso ympärille, niin täällä luultavasti tämä on jotain kivimursketta, josta luultavasti, jossa luultavasti on hieman uraania, josta tulee radonia tähänkin huoneeseen. Ja sitten niin kuin käytännössä kaikessa, mitä me syödään, niin on radioaktiivista hiiltä, radioaktiivista kaaliumia. Mutta sitten totta kai niin kuin ydinreaktoreissa, kun on, niin puhutaan, niin siellä reaktorisydämessä, polttoaineissa, kun sitä on käytetty, niin siellä on huomattava määrä radioaktiivisia aineita. Niin ne, ne totta kai pitää sitten niin kuin kyetä eristämään ihmisistä. Että siinä mielessä nythän Säteilyturvakeskuksella tuli muutama kuukausi sitten heidän niin kuin, oma raportti näistä pienreaktoreista, niin siinä älta, erikseen totta kai todettiin, että se, että kuinka lähelle älta, asutusta näitä pystytään laittamaan, riippuu siitä, kuinka turvallisiksi ne voidaan osoittaa. Eli käytännössä pitää kyetä niin näyttämään, että ä, ei ole olemassa semmoista niin kuin, realistista tai kuviteltua ota, tapahtumaketjua, jolla sitten niin kuin ota, tulisi, ö, tuli, jolla olisi semmoisia seurauksia, että me jouduttaisiin evakuoimaan ihmisiä ja näin edelleen. Et, ota, sanotaan näin, että niin kuin ei se ota, tavallaan se Ydin, ö, ta, ö, ta, ydinreaktorista tuleva määrä säteilyä, riippuen siis totta kai reaktorista, mutta siis iso kysymys siinä on myöskin tavallaan tämmöinen niin kuin, ö, ta, pelko ja ne pidemmän tähtäimen seuraukset, että tavallaan tämmöistä niin kuin, ö, ta, jossa esim, esimerkiksi niin Tsernobylin että kun katsoo, niin siellä Akuuttiin säteilysairauteen kuoli no, vajaa 30 henkeä. Ja sehän oli semmoinen, että siellä niin kuin koko ö, ta, katto pamahti ja sinne lähti palomiehiä ö, ta, tietämättä, että mihin ne on menossa ja näin edelleen. Et se on vaarallista, mutta ö, ta, se ö, ta, is, isompi juttu kun se niin kuin se tavallaan akuutit asiassa, ainakin silleen, että kunhan nämä laitokset on oikein suunniteltu ja kunnolla, mitä Tsernobylin laitos ei ollut, niin isommat seuraukset totta kai jo tulee tavallaan sekä ihmisten peloista – ja sitten siitä pitkän aikavälin seurauksista, että jos tulee jotain pitkän aikavälin tavallaan kontaminaatio, niin kuin tavallaan nähtiin Fukushimassa sitten, että siellä ne kuolemantapaukset tuli siitä, että oli tullut tsunami, ei ollut infrastruktuuri, oli ihan hajalla ja siellä lähettiin esimerkiksi niin kuin vanhuksia ja sairaaloita evakuoimaan ilman kunnollista suunnitelmaa ja näille. Ja sitten siellä jälkikäteen, kun ihmiset ei ole päässyt takaisin koteihinsa, niin siellä on siis ollut henkisiä ongelmia, itsemurhia ja tämmöistä. tavallaan se, että Ai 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 Fukushima siis sen niin kuin ydinvoimala onnettomuus onko se aiheuttanut kuolonuhreja? No se on lähe, lähinnä sen niin evakuointi aiheut mutta tämä niin kuin radioaktiivisuus Radio, radioaktiivisi, äh, radioaktiivisi radioaktiivisuudesta johtuvia kuolemantapauksia ei ja on hyvin todennäköistä, että koskaan ei tulla näkemään tai niin kuin semmoista selkeää, ota, selkeästi, että se olisi niin kuin radioaktiivisuus olisi aiheuttanut mitään, koska väestö myöskin siirrettiin pois. Että se on ehkä tässä niin kuin, Fuku, Fukushima varsinkin niin kuin tavallaan semmoinen pelko ja epätietoisuus on ehkä se, mikä niin kuin, ota, aiheutti ne suurimmat uhrit ja se on myöskin semmoinen, että minkä takia maana aina vähän karsastaa tämä kysymys, että pitäisikö sä te radioaktiivisuutta pelätä, koska se on just se, että niin kun, se on totta kai vaarallista, kuten moni muukin asia ja siihen pitää suhtautua kunnioituksella ja pitää niin kun, ota, o, ottaa se homma tosissaan. Voisi Voisiko allekirjoittaa tämmöisen väitteen, että Fukushiman onnettomuus kuitenkin osoit osoitti sen, että tämmöinen nykyaikainen ydinvoima itse asiassa on aika turvallista nimenomaan sen takia, koska niin se säteily itsessään ei, aiheuttanut kuolonuhreja. No. Tää... Siis, no. ensinnäkin Fukushima oli tietysti 60-luvulla suunnitellut laitokset, joista ei, joihin ei oltu tehty varautumista tämmöisiin niin, niin vakaviin onnettomuuksiin, missä ota, sy, ota, se reaktorisydän sulaa. Että siellähän oli silloin ne, ota, Suomen o, säteilyturvakeskuksen pääjohtaja Jukka Laaksonen niin kuin, ota, jossain ilta ota, uutisissa tai vastaavassa kommentoimassa, että me ollaan heille sanottu vaikka kuinka pitkään, että, että pitäisi tehdä jotain. Ja nyt siellä tapahtui tämmöinen tilanne, että kohta siellä on sydän asfaltilla ja eivät voi tehdä asialle mitään. Et ihan näinkään ei tietenkään käynyt, koska kyllä siellä kuitenkin niin kuin vähennettiin tai niin kuin onnistuttiin seuraavaksi vähentää sillä toimilla mitä he tekivät. Että kyllä mä sanoisin, että niin kuin että ydinenergia on turvallista, koska sitä tehdään vastuullisesti, tai vastuullisesti hoidettu ydinenergia on turvallista. Sen mä myöskin sanoisin, että ydinenergia ei ole niin vaarallista kuin tavallaan julkisuudessa, populaarikulttuurissa ajatellaan. Että niin kuin tässä just toissa päivänä tuli Transformers kolmonen elokuva, missä ne meni ota, Pripyatiin viereen niin kun ja kaikilla jenkkisotilailla oli massiiviset suojakamat, että ettekö, ettekö pelkää säteilyä kysyvät paikalliselta ja jotenkin mä olisin vaan niin toivonut, että paikallinen jamppa että joo, että eihän tämä nyt oikeasti säteile, mitä hittoa te jenkit ootte noissa kamoissa, mutta ikävä kyllä just sillä tavalla ei vastaus tullut, mutta eihän siellä niin kuin siinä Pripyatissa oikeasti semmoisia suojavarusteita, mitä siinä leffassa oli, niin tarvitaan. Onko se tota, radioaktiivisuus siinä, onko siinä joku semmoinen äh, tavallaan kun mä mietin sitä niin kuin, äh, reaktioa, missä se niin kuin energia tuotetaan, sitten se jakeluverkosto, niin onko siinä joku semmoinen kynnys, että sitten ikään kuin siinä jakelus ei tule samalla radioaktiivisuutta, vai onko se niin kuin suhteessa ihan yhtä isoa siinä niin kuin jakelussakin? Ei, siis tota, käytännössä radioaktiivisuus ottaa Sulla on ota, radioaktiivisia isotoppeja, jotka käytännössä hajoaa erilaisilla ydinreaktioilla, ydinreaktioilla toisiksi ota, aineiksi, kunnes ne sen ketjun loputtua päätyy tämmöiseen stabiiliin isotoppiin. Käytännössä niin kun voidaan sanoa, että kaikki isotopit tavallaan pyrkii siihen niin kun stabiiliin ota, muotoon. Ja jotta ne pääsee, niiden pitää purkaa energiaa tai niiden pitää päästä, tai päästä jostain joko ylimääräisistä protoneista tai elektroneista, protoneista tai neutroneista pois. Sitten meillä on niin kolmen tyyppistä radioaktiivista tai tyypillisesti kolmen tyyppistä. Meillä on alfahiukkasi, jotka on tämmöiset raskaat atomit, ne sylkäsee tavallaan ulos semmoisen niin heliumytimen käytännössä hirveällä vauhdilla, jossa on kaksi neutronia ja kaksi protonia. Ja se on semmoinen, niin joka on, siinä on paljon energiaa, mutta se on tavallaan niin kuin, se käyttää, työntää sen energiansa hyvin nopeasti. Sen, eli käytännössä tämä alfasäteily, se pysähtyy niin kuin paperiin tai sitten ehkä neljään senttiin ilmaa. Eli käytännössä se alfasäteily ei niin kuin, jos tässä olisi alfasäteilevä asia, niin tässä kohtaa me sitä ei sitä edes voisi oikein havaitakaan. Et sitten tota, sit meillä on beta joka on käytännössä niin kuin elektroneita tai suurenergisia elektroneita, jotka sitten niin kuin pääsee ehkä vähän pidemmälle. Se on muutaman metrin tota, etäisyydelle. Ja sitten on vielä gamma, joka on käytännössä sähkömagneettista säteilyä, kun nämä virittyneet ytimet niin, oota, purkaa sen viritystilansa, joka sitten oota, on enemmän läpitunkevaa, mutta se totta kai niin kuin, tavallaan vaimenee sekä etäisyyden että väliaineen funktiona. käytännössä, jos sä ajattelet, että minne se säteily yltää, niin ensin sun pitää olla se fyysinen aine, jossa on sitä niin kuin radioaktiivista isotooppia, joka sitten päästää tätä säteilyä. Ja sitten se säteily vaimenee Tavallaan fysikaalisten prosessien takia ja myöskin sen takia, että se tavallaan niin kuin pallopinta pinnan yli niin kuin laajenee. Öta, niin öta, siinä mielessä esimerkiksi kun puhutaan niin kuin esimerkiksi ydinreaktorista, niin suurin osa näistä isotoopeista – radioaktiivisista isotopeista pysyy siellä polttoainesauvojen sisällä. Se on, polttoaine on tämmöisissä uranipelleteissä, jotka on pinottu metallisten sauvojen sisällä, jotka on suljettu. Suurin osa ota, kaikesta kaikista radioaktiivisuudesta pysyy siellä metallisauvojen sisällä, eli ne ei mene siihen niin kuin jäähdytä veteen. Jäähdytä veteen menee ehkä osa asioista ja sitten myöskin, koska siellä on neutronisäteily, niin siellä esimerkiksi veden happi voi aktivoitua, jolloin niin kuin se pysyy siellä primääripiirissä. Ota, se on, a, siellä on aktiivisuutta. Joskus kun ota, saattaa näkyä jotain tämmöisiä niin kuin uutisia, uutisia esimerkiksi siitä, että on polttoainesavuja hajonnut jossain reaktorissa, yksittäinen kaksi tai ne saattaa niin kuin opera, operatiivisesti hajota kerran vuodessa tai joku sauva käytännössä hajata, niin se päästää sitä aktiivisuutta sinne primääripiiriin. Mutta se ei pääse sieltä oikeastaan ulos. Et sitten tavallaan tässä primääripiirissä sen jälkeen jota, joko kieha, kiehutusvesilaitoksessa meillä on siellä generaattori tai ö, turbiini, joka pyörittää generaattori. Et sehän on totta kai fyysinen este ja eihän se sähkövirtaamme. Ja sitten tavallaan tämmöis, ajatellaan, että jos ruvetaan lämpöä tuottamaan, niin silloin meillä on vähintään esimerkiksi kaksi lämmönvaihtopiiriä joissa menee ne on suljettu ja joissa menee niin kuin ne omat ö, öö, vesikiertonsa. Joten käytännössä meillä ei ole enää siellä niin kuin tavallaan loppuasiakkaan luona niin mitään radioaktiivista, koska se olisi vaatinut sen, että meillä niin kuin fyysistä tavaraa olisi kulkeutunut. Mä, mulla oli just tässä taustalla semmoinen ajatus. Tämä voi olla tosi niin kuin mm. tyhmä kysymys, mutta tosiaan, että joskus tyhmissä voi tulla jotain uusia ideoita. Siis, että voisiko tämän niin kuin Nämä reaktoreissa tapahtuvat toimenpiteet, niin olisiko jotenkin mahdollista, että ne pystyisi jossain vaiheessa tuottaa itse asiassa siellä verkostossa, että meillä olisikin vaan se niinku ikään kuin jakeluverkosto, jossa sit olisi jotakin semmoisia osia, että myös se niinku tuotanto tulisi siellä ja sitten se olisi tavallaan niinku äärimmäisen hajautettu, hajautetusti ne riskitkin niinku ikään kuin ympäriinsä. Olisiko se niinku mahdollista mitenkään? Joo. <laughs> Niin. mä Ymmärsikö että sen, sen, sijaan, että, meillä on niin kuin isoja ydinvoimaloita keskitetysti, tai isoja voimaloita keskitetysti, mm -hmm. niin meillä olisikin sitten niin kuin useita tämmöisiä mm -hmm. reaktoreita pienreaktoreita ympäri Suomea, jolloin se on niin kuin sähköntuotantoa. kuin niin, sähkön ta tai ja jopa niin, että mä, mä, en niin hyvin tunne siis fysiikkaa, mutta mm -hmm. olisiko se mahdollista, että, niin kuin, että tavallaan siitä reaktoria ajattelusta sinänsä pois, mutta ne niin kuin tietyt fysikaaliset niin kuin asiat, mitä siellä reaktoreissa niin tuottaa sen energiaa, niin pystyisikö niitä siirtää sillä tavalla, että ne olisi jotenkin siellä niin myös niin siellä jakeluverkostossa tapahtuisi ja sitten se niin kuin syöttäisi energiaa energia sieltä niin kuin suoraan. Vai onko tämä fysiikaisesti niin ihan mahdoton juttu? Se, eikö se kuitenkin vaadi sen reaktorin, missä se Joo, kä kä käytä, käytännössä tämä kaikki vaatii aina siis sen niin paikan, missä me ylläpidetään uh, taa, sen uh, taa, fission ketjureaktio. Ja se on kyllä niin aina fysikaalinen. Et siis tavallaan jos me katsotaan, että minkälaisia visioita on, niin tämä. No, kuka se nyt tekee, tämä eduskunnan radikaalit tulevaisuusraportit? Tämä futuristi? Ähm, Onko se ristalinturi? Linturi, just näin. Risto linturi näissä raporteissa on esittänyt, että pienreaktoreita voisi tehdä silleen niin hajautetusti, että ei olisi enää tarvetta niin kuin isolle sähköverkolle, mitä itse en ehkä näe kauhean todennäköisenä, mutta linturi ei selkeästi tykkää sähköver sähköverkosta, joten niin kuin ehkä hänelle sitten tämmöinen niin sallitaan, että se ehkä juontuu enemmän siitä. Mutta joo, Risto linturi on niin kuin esittänyt, että sitten olisi tämmöisiä niin kuin hyvin paikallisia pienreaktoreita niin kuin tämmöisen yhtenä pienreaktorivisiona. Sitten se pohtia sitä, että jos, jos Sanotaan, vaikka Suomella on tarkoitus jossain vaiheessa sähköistä autokanta, mm. niin kyllähän se vaatii sitten niinku myös mm. ihan uudenlaista infraa. Ja siis se, että mm. jos ajatellaan, että meillä olisi vaikka äm, sanotaan vaikka miljoona sähköautoa mm. Suomessa tai kaksi miljoonaa sähköautoa mm. joka yö latautumassa, niin kyllähän se vaatisi niinku mm. ihan, ihan uudenlaista teknologiaa, niin sitten tässä voi just pohtia sitä, että voisiko sitten, voisiko sitten nämä modulaariset ydinvoimat myös jossain vaiheessa, tai niin kuin jollain tavalla sitten niin olla osa niin kuin tämän mm. ongelman ratkaisua. Joo. Siis käy, käytännössä kun katsoo, niin kuin, mitä varsinkin nyt tapahtuu, niin nythän jota, eri teollisuuden alat on tekemässä tämmöistä tiekarttoja hiilineutraaliuteen, ja käytännössä hyvin monet näkee tämän sähköistämisen niin kuin tienä eteenpäin. Ja sitten kun katsotaan, on nähnyt jotain lukuja, että 50 prosenttia pitäisi tulla sähköntuotantoon Suomeen lisää, ja kaikki totta kai puhtaasti, joka vaatii jo aika paljon uutta sähkön kapasiteettia Ja kyllä, me käytännössä tarkoittaa sitä, että meidän pitää saada tuulivoimaa niin paljon kuin vaan saadaan, se tuskin tulee riittämään. Ydinenergialla on oikeasti oma paikkansa tuossa noin. Varsinkin sit siinä vaiheessa, kun iso osa teollisuuden sähkön tarpeesta luultavasti on semmoista, että ne haluaa käyttää jatkuvasti, koska tuskin Kovin montaa teollisuusprosessia tehdään silleen, että okei, no niin ensi viikolla ei hirveästi tuule, että nyt me ota, pistetään pillit pussiin hetkeksi ja tasaloittaa seuraavalla viikolla. Et kyllä ne luultavasti haluaa niin kun, ota, kuitenkin luottaa siihen, että suomalaisessa sähköverkossa riittää sähköä heidän tarpeisiin. Ja kyllä mä uskaltaisin väittää, että suomalaisetkin haluavat elää semmoisessa maassa, jossa me saadaan sähköä jatkuvasti. Mm. Et, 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 niin. Et, niin tietysti, tietyllä tavalla voi ajatella, että se on, se on aika iso luksus, että meillä on täällä talot lämpimänä ja me saadaan sähköt päällä mm. ihan milloin, milloin mm. vaan. Että tätä, tätä samaahan ei tapahdu siis läheskään no, kaikkialla maailmassa. voisi, että se voisi olla ilma. Niin. Joo, ja siis sanotaan näin, että Suomessa se sähköverkko on tosi hyvä, että kun se on tehty tavallaan niin kuin sitä varten, että Suomessa niin sähkö pysyy päällä, niin verrattuna melkein mihinkään muuhun maahan, niin Suomessa tämä sähköverkon infrastruktuuri on tosi hyvin ylläpidetty. Ja sitä ei välttämättä osaa aina arvostaa. Et sitten ainakin väliin kuulee tätä siirtoverkkoa haukuttavan kovasti, missä niin se kuulostaa vähän kohtuuttomalta väliin. Joo. Ja sitten tässä on tämä toinen juttu, että et niin et jos sitä energiaa ei tuoteta Suomessa tarpeeksi, niin silloinhan se vaan sit ostetaan muualta, mm -hmm. niin, niin jotenkin ajattelee, että kyllähän se olisi niin fiksua tuottaa Suomessa puhtaasti ja turvallisesti, koska ei me tavallaan sit pystytä niin kuin hallitsemaan sitä, millä tavalla se tuotetaan jossain, jossain sit niin kuin rajan takana. Mm -hmm. Voisi pikkasen palata vielä tuohon tekniseen puoleen ja turvallisuuspuoleen sitten taas näihin ydinpolttoaineisiin liittyen, että kuinka iso säteilyriski riittyy sitten tähän ydin polttoaineeseen ja sitten vastaavasti ydinjätteeseen ja sitten sit vielä jatkokysymyksen siihen, että, että, onko tämä ydin, mitä sä niinku itse hahmotat tätä sanaa ydinjäte, koska sehän myös her, herättää niinku hyvin vahvoja mm -hmm. mielikuvia. Joo. No siis tavallaan ydinpolttoaine ennen kuin se laitetaan reaktori, ennen kuin sieltä tulee niinku näitä fissioita, niin sehän on semmoista, että sä pystyt käsittelemään sitä, no käytännössä varmaan kannattaa pitää hanskat kädessä ihan vain sen takia, ettei jää sormenjälkiä siihen tota, pintaan ja näin edelleen. Mutta se on niin kuin, että se ei sinänsä, että se pitää käytännössä niin kuin huolehtia lähinnä siitä, että se ei pääse silleen niin kuin, tai että sitä, ne niput ei ole liian lähellä toisiaan, eikä siellä ole vettä niiden välissä, ettei ydinreaktio tapahdu sitten hallitsemattomasti. Mutta se on käytännössä vaan lähinnä siitä sä, säilytys, säilytyksestä kiinni. eli toisin sanoen, että silloin kun esimerkiksi niin kun kuljetetaan ydinpolttoainetta, niin mm -hmm. jos jossain junassa tai, tai niin junassa kuljetetaan sellaista, niin, niin kun silloin niin kun muiden ihmisten, ne, tai ihmisten ei tarvitse huolehtia, siitä tai olla pelossaan siitä, että juna jollain tavalla säteilisi. Ei, ei. Se on niin kuin ihan siis... Ota, siitä, niistä, ei kyllä tarvitse olla huolissaan. Et sitten sen jälkeen, kun se Ota, on ollut reaktorissa polttoaine, niin ota, sen jälkeen se säteilee. Tota, käytännössä sitten sitä pidetään veden alla. Taa, Suomessa ota, näitä käytettyä polttoainetta pidetään niin kuin se vesisäilytys on siellä jatkuvasti. Muutama metri vettä, niin käytännössä kaikki säteily pysähtyy ja ne myöskin jäähdyttää sitä riittävästi – Varsinkin ulkomailla nyt ollaan siirrytty enemmän ja enemmän tämmöiseen niin kuin kuivavarastointiin, missä se polttoaine niput on semmoisen niin kuin betonimöykyn tai kamion sisällä. Jälleen siellä sitten ilma vaihtuu, niin se riittää se jäähdyttämiseen ja sitten käytännössä se betoni pitää sen – säteilyn tai nyt sen säteilyn. Et sitten ota, mitä tulee sitten itse ydinjätteeseen, niin siis tämä on niinku tavallaan tämä korkea aktiivinen ydinjäte, mitä niinku aina pidetään, niinku, että okei se on se ydinjäte. Sen lisäksi hän sieltä totta kai tulee voimalaitosjätettä, erilaisia niinku, tota, esimerkiksi sen primääripiirin puhdistamiseen käytettyjä hartseja ja näille, jotka pitää totta kai, että ne ei, ei niin voimakkaasti säteile, mutta kuitenkin ne pitää huolehtia. Ja sitten matala aktiivista jätettä, joka käytännössä on jotain, että jos laitat tulla alueella jotain roskiin, niin se on sitten matala aktiivista jätettä. Tai sitten esimerkiksi työkalut tai vähän kontaminoituneet työasusteet tai jotain tämmöistä. Että tota, Lähinnä sitä niin kuin ydinjäte, niin sekin on että silloin, kun siihen on suunnitelma, miten se hoidetaan lopulta ja olla, toimitaan vastuullisesti, niin siinä mielessä se niin kuin pystytään tekemään turvallisesti. Et tavallaan Suomessa me ollaan tai su suomalaiset yhtiöt on tässä Posivan kautta, kun Posiva on lähtenyt tekemään tätä loppusijoitusta, niin aika hyvin – tavallaan turvanneet sen, että nyt me, tämä sukupolvi, joka hyötyy ydinenergiasta, niin on huolehtunut myös siitä, että se niin jätteet huolehditaan. Et se, että yleensä kun puhutaan tavallaan niin kuin siitä niistä loppusijoitetun ydinpolttoaineen haasteesta, niin haasteista, niin silloin puhutaan, että voisiko olla jotain pieni mahdollisuutta, että sitten tämä niin kuin, ota, vaikutuksia, joka voitaisiin havaita niin kuin, ota, ihmis, suuren ihmispopulaation yli, joka kaikki – joka asuu siellä alueella niin kuin tilastollisesti. Et siis, tavallaan kun, siinä on tavallaan semmoinen henkinen niin kuin ero tähän ota, ydinonnettomuuteen. Jos ajatellaan, että nyt tulee tämä radioaktiivisuus leviää ihmiset pakenee ja sulla on mahdollisuus saada vaikka kilpirauhassyöpä, jossa syöt jotain tämmöistä kontaminoitua asiaa, mitä Ukrainassa tapahtui. Mutta sitten tavallaan se on semmoinen hyvin henkilökohtainen. Mutta sitten tavallaan tämä loppusijoitus, mitä sieltä tulee ulos loppusijoitusluolasta joskus vaikka 10 000 vuoden päästössä se menee huonosti, niin mikä vaikutus sillä on ihmisiin, niin se on kuitenkin pahimmassakin tapauksessa, tai siis tavallaan nyt näillä tutkimuksilla halutaan osoittaa, että pahemmassakaan tapauksessa se ei ole semmoista, että sitä ei kyettäisi huomaamaan niin kuin populaatiotason selvityksissä. Niin se on niin kuin täysin eri asia kuin sitten tavallaan tämä niin kuin mielikuvat jälleen mitä meillä on. Että se on totta kai, että nämä on tämmöisiä ota, vaarallisia ota, asioita, jotka pitää huolehtia asianmukaisesti, mutta jälleen ota, aika montaa muutakin erilaista tämmöistä, ota, myrkyllistä asiaa me yhteiskunnassa niin kun, tota, huolehditaan. Mitä sä luulet, että mikä, mikä on se syy, minkä takia sit ydinvoima jotenkin herättää? tämä niin vahvasti tunteita ja pelkoja? <tum> Sun pitää kysyä psykologilta. Siis aika paljonhan tuossa on totta kai sitä, että ihmisillä niin kuin No ihm se, on, se, on, tavallaan tämmöinen niin kuin, osittain tuntematon asia, josta ei tiedä. Osittain myöskin se koetaan sitten, että se on semmoinen asia, mitä ei ole itse valinnut. Että tavallaan jossain on sanottu, että niinku ydinenergia tässä mielessä on semmoinen niin, kuin, niin sanotusti että täydellinen pelon kohde, että se sitä ei voi niinkun nähdä, se, sä et oikein ymmärrä sitä, se on asia, mitä sä et ole itse valinnut, että se niin kuin, tavallaan ne kaikki niin kuin, tavallaan vahvistaa sitä niin kuin, pelkoa. Ja se pelko on totta kai ihan aito asia. Että sitten sit usein niin kuin, kansainvälisesti ihan näkee, että niin kuin, miten ydinvoimaa vastustaa niin kuin, tai kannattaa käytännössä ne, jotka on vallassa ja vastustaa ne, jotka kokee, että niin kuin asioita tungetaan niin kuin heille, että Mä vähän tekevät. heikommassa asemassa olevat. Ite, tuota, se vastustus liittyy tämmöiseen, niin kuin, tai niin kuin ydinvoima liitetään tämmöiseen tehokkuusajatteluun ja niin, niin sit sitä kautta nämä vastustajat myös itse asiassa on yllättäen pieni joukko, niin kuin jos katsotaan kaikki ihmisiä, mm -hmm. ja, mutta se ehkä liittyy niin kuin, just – tai se antaa semmoisen niin konnotaatio, että se liittyy tämmöiseen niin talouskasvu ja tehokkuusajatteluun. Mä itse veikkaan, että se liittyy siis ihan, ihan niin semmoiseen, että sit jos katsoo mm -hmm. myös niitä ihmisiä, jotka ö, on ainakin tähän asti niin vastustanut ydinvoimaa, niin monesti siihen liittyy niin tämmöisiä talouskasvun vastaisia argumentteja. Niin, mennäänkö Leivi sitä, että et ydinvoimaa, jo, että et jotkut vastustaisivat ydinvoimaa sen takia, koska jos me saataisiin korvattua kaikki fossiilinen ydinvoimalla, niin silloin meidän olisi mahdollista ylläpitää tätä nykyistä kasvua niin ympäristöystävällisellä tavalla. ja Sitten niin talouskasvua nimenomaan halutaan vastustaa. Joo, koska se talouskasvu nähdään tämmöisenä niin eriarvoisuuden lähteenä. Mm -hmm. niin itse asiassa tämä ilmastonmuutos, niin kuin mä veikkaan, että näille ihmisille niin se on jopa niin päin joilla, että tämä ilmastonmuutos on nyt keino tavallaan – tai niin ne näkee tämän yhtenä niin kuin signaalina siitä, että tämä niin eriarvoisuuskehitys, joka on niille semmoinen niin ehkä vieläkin painavampi juttu, niin tämä on niin kuin sit tavallaan ydinvoima on yksi tapa niin kuin sopivasti sitoa se tämmöiseen niin tieteelliseen ajatteluun. Jotenkin. Mm. Toi, toi, mitä sä Ville sanoit liittyen siihen, mm. siihen niin kuin, että, että, se on, että ydinvoima on asia, jota on vaikea ymmärtää, niin jotenkin, jotenkin mä veikkaan, että se ihan varmasti, varmasti vaikuttaa asiaan, koska jotenkin niin kuin on, on helpompi ymmärtää, että nyt laittaa bensaa autoon mm. ja sitten siellä tapahtuu mm. jotain ja sitten auto kulkee eteenpäin. Mm. Mutta tietysti, se ydinvoiman ymmärtäminen vaatii jo aika tai ainakin jonkun verran jo silleen niin kuin fysikaalista mm. ymmärtämistä, niin kuin teoreettista fysikaalista ymmärtämistä ja, ja tota, sitten se, se niin kuin kun sitä ilmiöitä ei tunne tai ei ymmärrä, niin silloin se myös jotenkin niin kuin helpommin herättää mm. Mutta siis, ja... uh, ta, niin. Mut siis täh, tähän on tavallaan kuitenkaan, niin, tavallaan tutkimuksessa on niin kuin näytetty entistä – tai niin kuin uudestaan ja uudestaan se, että se ei ole niin kuin tavallaan, ei voida selittää tätä ota, tavallaan pelkoa sillä niin kuin tiedon puutteella. Kuitenkaan se on enemmän sitten kuitenkin se, että tavallaan tässä on just se, että mihin – assosioituu mihin niin ryhmään ja mi, mikä on niin kuin tavallaan se niin kuin, alta, tavallaan niin kuin mi, minkäla, minkä, minkä, minkälaisiin ihmisiin sä luotat – Oot sä niin kuin, kykenet sä luottamaan, niin kuin, ota, koet, koet sä, että niin kuin ydinenergian niin kuin, ota, ne edustavat ihmiset, onko ne luotettavia vai niin kuin huijauksia? Ne ne, ota, sä, että ne yrittää niin kuin vaan tunkea sulle jotain, mitä sä et oikeastaan halua vai pitäisikö sun niin kuin saada ota, päättää? Ja se on niin kuin, tavallaan niin kuin, nämä on tosi hankalia asioita ja se niin kuin, se menee totta kai niinku kaikilla hyvin pitkälle niinku ihan henkilökohtaisesti, että mikä on se niinku tavallaan se tieto, mitä sä oot valmis niinku uskomaan. Itse, itsekin olin niinku tyyli parikymppisenä vielä niinku vastustin ydin, voimaa. Ja nykyään, Aja, nykyään tutkitaan tutkita asiaa. Niin, Et mä menin tekniseen teknisen korkeakoulun niin ku, energiat, uusia energiatieteitä, ajattelin, että rupean niin uusiutuvia tutkimaan ja sitten käytännössä kävi silleen, että se oli tämä energiatieteiden ota, että siellä oota, oli niin ku, uusiutuvia kurssia aina joka toinen vuosi ydinvoimaa, joka toinen vuosi ja molempia piti totta kai ottaa ja sitten olin silleen, että no vähän mä voin perusteihin mennä, kun pitähän se nyt tietää, mitä vastustaa. Että sitten jossain vaiheessa joutui niinku tavallaan miettimään, että kumpaan sitten niinku luottaa siihen, mitä totta kai kaikki tietää, vai sit sen, mitä lukee oppikirjoista, että mikä tämä homman nimi on. Ja se ei ole niinku ihan itselläkään ollut mitään niinku hetkellinen prosessi, että mulla meni portti huomenna fuusiotutkimuksen kautta, joka oli ehkä semmoinen vielä turvallinen versio. Mutta niin just tämä, että niin itsekin muistan, että en välttämättä parikymppisenä olisi ollut valmis tai enkä ollut valmis niin kuin tavallaan edes uskomaan sitä niin kuin, tavallaan informaatiota, mikä olisi tullut niin kuin, ydinvoimaa puoltavasta, koska kyllähän kaikki oli jotenkin sille epäluotettavia. Niin, että... Niin sä ajattelet, että kysymys ei ole just siitä, etteikö sitä informaatio olisi saatavilla tai mm. eikö sitä tietoa olisi saatavilla, vaan just se, että sitä ei olla valmiita ottamaan vastaan. Niin ja sitten se on niinku tavallaan, että se on hyvin latautunutta. Tää, että ei, se, se, ei ole niinku... tavallaan just se, että mä en niinku esimerkiksi ihmisi, oman kehoni toiminnasta nyt niin paljon tiedä, mutta mä luotan, että lääkäri jos sanoo, että ota tässä tabletti niin mä otan sen tabletin, koska mä luotan siihen lääkäriin. Ja se on niin kuin ihan pakko. Mä ilma, ilmastomalleista hyvin älta, pintapuolisesti tiedän, mutta kyllä mä sitten niin olen valmis luottamaan siihen, että kun nämä eri asiantuntijatahot sanoo, että kyllä meillä älta, ihan oikeasti ilmastonmuutos tässä on käynnissä, niin kyllä se, lota, siihen pitää luottaa. Et me luotetaan hirveän paljon, että ei me voida niin kuin, tavallaan lota, toimia tässä maailmassa ilman, että luotetaan ihmisiin. Niin olta, tavallaan se ota, sitten, jos ta, ydinenergian suhteen on sille, että on niin kuin, paljon ihmisiä, varsin hyviä tyyppejä, jotka sanoo, että ydinvoima on ihan hanurista ja ihan eilispäivän e e e juttua, niin Miksi, miksi, niihin ihmisiin ei luottaisi? Niin, tuohon, että mitä, mitä nämä niinku edustaa, niin edustaa, niinku mulla on yksi, yksi teoria, että, että, meillä on ehkä nyt, niinku, ja tämä, tämä pätee asioissa, siis vähän niinku kolmen maailman ajatus, että meillä on tässä rinnakkain kolme, kolme, erilaista maailmaa. On tämä niinku kehittymätön maailma, sitten on tämä niinku vähän niin kuin modernisaation läpikäynyt maailma, sitten on tämä niinku postmodernisaatio, ja sitten niinku jos miettii myös tässä niin, kuin niin meillä on just nämä fossiiliset, sitten on ydinvoimasta uusiutuvat. Ja ehkä tämä niin kuin ydinvoima edustaa tavallaan semmoista niin kuin just sitä modernisaatiomaailmaa. maailmaa. Ja sitten taas nämä niin postmodernityypit, tavallaan niin kuin vielä edistyksellisemmät, niin ne katsoo, että no, tämä on jo sitä niin kuin mennyt, että se mun niin kuin vanhempien sukupolven edustaa jotain semmoista. Mutta sitten se kysymys tulee just se, että kun meillä on vielä se kolmas, se, niin kuin kehittymätön, mm. että miten me pystytään... Niin kuin ja se on vielä aika iso niin kuin globaalilla tasolla, niin miten me pystytään siihen vaikuttaa niin kuin parhaiten, niin se ei välttämättä ole se niin kuin kaikista uusin, vaan meidän pitää ehkä ensin niin kuin käydä se niin kuin just tiettyjen niin kuin, taloudellisten kiehtojen takia se niin kuin, toinen vaihe siellä. Joo, siis tuossa on siis semmoinen niin kuin konsepti, että niin kuin, ä, ta, tavallaan kehittyvät maat vois niin kuin, tavallaan harrastaa tämmöistä leapfroggingia, että niin kuin, mikä se nyt onkaan, pukkihyppäystä niin yli tavallaan sen osan siitä kehityksestä, mitä niin kuin nykyiset teollistuneet maat on tehnyt tavallaan uudella teknologialla. Että esimerkiksi niin kuin helppona esimerkkinä käytetään, niin kuin, että ei tarvitse lankalinjoja kaikille vetää, koska nyt voidaan kaikki hoitaa niin kuin kännyköillä. Mutta sitten niin kuin, on myös aika paljon kritiikkiä sen suhteen, että niin kuin, mitä se infrastruktuuri, että voidaan, että se niinku tavallaan se infrastruktuuri sun on kuitenkin pakko, että sä et voi vaan niinku yhtäkkiä mennä tämmöiseen postkulutusyhteiskuntaan kulkematta niinku tavallaan sen niinku kaupunkien ja infrastruktuurien rakentamisen lävitteen. Että se vaatii sitä niinku tavallaan. Mutta tavallaan tämmöistä niinku leapfrogging ajattelu niin se on aika ta, yleinen kanssa. Joo. On jännä, jännä kyllä tämä ydinvoima. Ja ydinvoiman vastustus kanssa, että miten, jos, jos palataan niin Saksan esimerkkiin, että, että siellä tehtiin poliittinen päätös silleen, että taitaan ydinvoimaa alas ja nyt tällä hetkellä Saksassa rakennetaan hiilivoimaa. Että, niin kuin voi, voi myös miettiä, että oliko se, niin kuin, oliko se ydinvoiman niin kuin, tai, tai se, se ydinvoimavastaisuus että hyvä asia, koska nyt taas niin kuin kaikki voi olla samaa mieltä siitä, että hiilivoiman lisärakentaminen taas niin kuin ei ole hyvä juttu. Mm. Niin siis Saks Saksassa nyt on tavallaan ne päätökset, mitä on tehty, tai siis tavallaan äh, toteutuu niitä asioita, mistä päätökset tehtiin niin kuin vuosi, vuosia, vuosikymmeniä sitten. Että silloin joskus 2000-luvun puolessa välissä vai 2009 siihen suuntaan, niin Angela Merkel oli todennut, että niin kuin Saksassa voidaan luopua joko hiilestä – tai ydinvoimasta, mutta ei molemmista yhtä aikaa. Ja silloin tämä puhe taisi olla perusteluna siinä, että minkä takia hidastettiin aikaisemman, onko Schröderin hallituksen päätöstä – ydinvoimasta luopumisesta. Et silloinhan Merkel oli pistänyt, puskenut ydinvoimasta luopumisen pitkälle 2030-luvulla. Sitten se tosin päätös ei tosin päätössä kovin kauan kestänyt, kun sitten tuli Fukushima, jonka jälkeen tota, Saksa taas päätti aikaista ydinvoimaa alassa. Ja... No, Tämä on, on kyllä jännä just se, että jotenkin tuntuu, että ydinvoimaa ei just, että sitä ei jotenkin laiteta, tai että ikään kuin samat standardit ei tunnu ihan pätevän ydinvoimaan. Mm -hmm. että jos ajatellaan, että kuinka paljon hiilivoima tappaa vuosittain ihmisiä, järjettömän paljon, siis niin kuin mä en nyt muista ulkoa sitä, mutta että se on niin aivan järjettömän paljon moninkertainen määrä, kuin mitä sitten taas niin ydinvoimaan on, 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 kuollut ihmisiä. Ja niin vesivoimakin on tappanut paljon enemmän kuin ydinvoima. Hmm. Ja, ja tota sen tyyli silleen, että, joku pari patoa on maailmassa murtunut ja sen takia kymmeniä tuhansia ihmisiä on kuollut. Sato, satoi tuhansia. Niin satoi tuhansia, joo. Niin, niin just se, että, että miksi sitten niin nämä ydinvoima – Onnettomuudet, joita siis kyllä on tapahtunut ja jotka on ollut tosi valitettavia, mutta jos verrataan silti näihin muihin niin kun energianlähteisiin, niin, niin tota, kuitenkin voidaan sanoa, että, että globaalismittakaavassa, siis ihan tilastollisesti ydinvoima on yksi turvallisimmista. No Rami, jännittääkö se enemmän lentokoneen lentäminen vai suojatie yrittäminen kävellä? Se on hyvä kysymys. Minusta nyt siis sanotaan, että, että rationaalisella tasolla sitä ajattelee, että tämä lentokoneessa on turvallista. Mutta totta kai siis siitä puuttuu se hallinnan tunne, niin, niin. Toi on siis hyvä pointti. Mm -hmm. Se on, toi hallinta on semmoinen niin kuin oikeasti iso juttu tässä myöskin. Jees, nyt varmaan on aika hyvä paketti saatu kasaan. No mitä tuo vaan levi. onko vielä kysymyksiä? Öö, no ei, ei, tässä enää, että tota, niin kun jätetään seuraavillekin jaksoille jotain käytävää. Yes. <laughs> Mutta hei, Villa hmm. Tulkki, oikein paljon kiitoksia vierailusta. Yeah. Kiitos, kiitos omastakin puolestani. Ja kiitoksia katselijoille ja kuuntelijoille. Jos tykkäsit, niin pistäkää peukkuu, tilatkaa kanava ja ensi jaksossa nähdään. Yes, kiitos. Ja tota, käykää ihmeessä ottaa Instagramissa meidät kanssa seurantaa. Sinne on nyt tulee joka viikko arvokasta sisältöä, niin puheenaihe löytyy sieltäkin. Munkin puolesta kiitos näkemiin.